Niin ei se mitään haittaa, sit jatketaan. Se on nimenomaan se. Grande katastrofi. Se ei väsy millään. Aika hieno. Okei, nyt se on sitten kiusauksen. Nyt voi syödä kakkaa, että tulee sitä paimenet paistua. Nyt se on hieno. Noin hieno, ai. Odota. Neiti. Ei mennä lampaille. Ei. Tässä vaihtaa suuta. Niin on, hyvä. Ei, ei.